Nos da mucha alegría estar aquí en Finlandia con ustedes. Minulla on suuri ilo olla teidän keskuudessanne täällä Suomessa. Nuestra familia lleva 50 años de obra misionera en Colombia. Meidän perheellämme on tullut täyteen 50 vuotta lähetystyötä Kolumbiassa. Mis padres son misioneros. Minun vanhempani ovat lähetystyöntekijöitä. Tengo hijos. Todos mis hijos están trabajando con nosotros también en la obra. Kaikki meidän lapsemme työskentelevät myös Jumalan valtakunnan työssä. Y ahora tengo nietos. Ja minulla on myöskin lastenlapsia. Que también van a ser misioneros. Ja heistä tulee myöskin lähetystyöntekijöitä. Amen. Colombia es un país muy interesante y muy importante. Kolumbia on hyvin mielenkiintoinen ja tärkeä maa. Y podríamos decir lo mismo para Finlandia. Ja voisimme sanoa aivan samaa Suomesta. Colombia es un país donde hay una batalla espiritual muy grande en este momento. Kolumbiassa on tällä hetkellä erittäin voimakas hengellinen sodankäynti. Dios tiene planes para Colombia. Jumalalla on tarkoitusperä Kolumbiaa varten. Y está haciendo cosas muy únicos, muy especiales en Colombia. Ja Jumala tekee jotain aivan erikoista, sellaista hyvin juuri Kolumbialle sopivaa. En medio de mucha dificultad. Ja se tapahtuu monen vaikeuden kautta. En medio de mucha persecución. Monen vainon välityksellä. Colombia no tiene larga herencia con la Biblia. Kolumbiassa ei pitkään ole ollut Raamattu tärkeä osa. Los primeros iglesias evangélicas han sido después de la Segunda Guerra Mundial. Ensimmäiset evankelis-kristilliset seurakunnat syntyivät toisen maailmansodan jälkeen. Solamente desde 1967 han habido iglesias protestantes evangélicas legales en Colombia. Vasta vuoden 1967 jälkeen on perustettu virallisesti evankelis-kristillisiä seurakuntia, jotka saavat luvan siihen toimintaansa. Entre 1948 y 1958 mataron muchas personas en Colombia. Vuosien 1948–1958 välillä tapettiin monia ihmisiä Kolumbiassa. Se llama la gran violencia. Tämän vaiheen nimi on suuri tai voimakas väkivalta. La capital de Bogotá quedó como las fotos de Londres después de los bombardeos de la Segunda Guerra Mundial. Kolumbian pääkaupunki Bogota oli niihin aikoihin samanlainen kuin toisessa maailmansodassa Lontoon pommitusten jäljiltä. Mataron más de 200,000 personas. Yli 200 000 ihmistä tapettiin. Pero en medio de la violencia política, Mutta kaiken tämän poliittisen väkivallan keskellä, en medio del desorden, kaiken sen sekasorron keskellä, mataron más de la mitad de la iglesia evangélica. tapettiin yli puolet evankelis-kristillisseurakuntien väkeä. Destruyeron los templos. Temppelit eli kirkkorakennukset tuottiin. Las personas de las ciudades tuvieron que huir al campo. Ja ihmiset, jotka olivat kaupungeissa, joutuvat pakenemaan maaseudulle. Pero cada que hay interrupciones así de la vida, siempre Dios lo usa para convertir más personas. Mutta aina kun tulee tällaisia vastoinkäymisiä ihmisen elämään, se tarkoittaa sitä, että silloin uusia ihmisiä tulee uskoon. Y después en 1967 comenzó otro avivamiento en Colombia. Ja niinpä vuoden 1967 jälkeen alkoi uusi voimakas herätys Kolumbiassa. Y comenzó en la iglesia católica romana. Siihen aikaan myöskin ja tämä herätys puhkesi katolisen kirkon sisällä. Comenzó la renovación carismática católica. Siihen aikaan alkoi karismaattinen toiminta katolisen kirkon sisäpuolella. Y comenzó con muchas personas que se convirtieron y luego comenzaron a salir de la iglesia católica y buscar otras iglesias.
Nämä ihmiset tulivat siis katolisen kirkon piirissä uskoon ja ymmärsivät sitten paremmin asioita ja poistuivat katolisesta kirkosta ja etsivät itsellensä seurakuntia, joissa voisivat kasvaa uskossaan. Y se formaron grandes iglesias carismáticas evangélicas. Ja siitä syntyi monia karismaattisia suuria seurakuntia. Algunos diciendo ser las iglesias más grandes del mundo. Jotkut noista seurakunnista siihen aikaan olivat kaikkein suurimpia evankelis-kristillisiä seurakuntia koko maailmassa. De más rápido crecimiento. De más rápido crecimiento. Ja seurakuntakasvu oli kaikkein nopeinta siihen aikaan maailmassa. Pero se presentó un problema. Mutta ilmeni ongelma. Se fueron con un evangelio de prosperidad buscando las cosas de este mundo. Ihmiset seurakunnissa alkoivat etsiä menestysteologista linjaa, sitä mitä tästä maailmasta saisi irti. Y buscaron todo para ellos. Ja niinpä he alkoivat etsimään asioita itsellensä. Y ya no hubo corazón para los que están perdidos y para los que están siendo perseguidos. Ja niinpä sydän ei enää ollut niille, joita vainotaan tai jotka elävät kärsimyksen keskellä. Y comenzó de nuevo una terrible persecución en Colombia, pero en las zonas rurales. Ja niinpä alkoi jälleen voimakas vaino Kolumbiassa, ja tämä vaino alkoi maaseudulla. Muchas fuentes de persecución por cuenta de guerrillas que se formaron, por cuenta de paramilitares, de derechistas y también narcotraficantes y otras fuerzas comenzaron a perseguir los cristianos que habían ido a las zonas rurales. Ne, jotka olivat paineet uskovina maaseudulle, heiltä alkoi vainoamaan vasemmistosissit, oikeisto-puolisotilaalliset joukot sekä huumeiden salakuljettajat. Y ahora tenemos millones de personas que han huido de la zona rural para otra vez buscar refugio en la ciudad. Ja nyt miljoonat ovat paineet maaseudulta takaisin kaupunkiin. 6 millones de personas desplazados que han perdido sus casas y sus fincas y sus animales. Maan sisäisiä pakolaisia on ainakin 6 miljoonaa, jotka ovat jättäneet oman kotiseutunsa ja heidän farminsa ja paineet sieltä pois. Pero también en este momento de muchos desplazados, Dios está obrando y muchos también están convirtiendo. Mutta monet noista pakolaisista ovat tulleet uskoon, sillä Jumala on tehnyt heidän keskellään työtä. Y nuestra familia ha vivido todo esto. Ja meidän perheemme on tämän kaiken keskellä elänyt. En 1983 fui secuestrado por las guerrillas. 1983 minut siepattiin sissijoukkojen taholta. Y me tuvieron amarrado a un árbol 5 meses. Ja 5 kuukautta minua pidettiin siepattuna ja minut sidottiin puuhun. Pero Dios lo usó para tocar corazones de los guerrilleros. Mutta Jumalapa kosketteli näiden sissien sydämiä. Y muchos de ellos fueron tocados por Dios. Ja monet kokivat Jumalan kosketuksen. Y el jefe del movimiento guerrillero me soltó. Ja sissipäällikkö vapautti minut, päästi vapaaksi. Y dijo que habían cometido un error. Ja sanoi, että me teimme sinun kanssasi virheen. Y que mi hermano y yo podríamos estar entre los guerrilleros. Ja hän sanoi, että minä veljeni kanssa voimme tulla ja vierailla sissien parissa. Y nosotros pensamos, ¿cómo vamos a hacer ministerio para alcanzar todas estas personas, los guerrilleros y los simpatizantes de los guerrilleros y todos los campesinos en las zonas de guerrilla? ¿Cómo los vamos a alcanzar con el evangelio? Ja me veljeni kanssa mietimme, että mitenkään me mahdamme saavuttaa evankeliumille nämä ihmiset, jotka asuvat sissitoiminnan vyöhykkeillä, ja itse nämä sissit voisimme voittaa Jeesukselle. Ya habían sacado los misioneros, yo era uno de los últimos que quedé y me secuestraron. Habían quemado los templos y habían sacado los pastores, y los pastores que no se fueron, los mataron. Sissit olivat tuhonneet seurakuntarakennukset ja olivat monet seurakuntien työntekijät jo lähteneet pääasiallisesti pois. Ja ne, jotka eivät olleet lähteneet pois,
useat heistä oli tapettu ja me olemme lähes ainoita, jotka olimme jääneet jäljelle. En los últimos 20 o 30 años han matado más pastores en Colombia que en cualquier otro país. Viimeisen 20-30 vuoden aikana Kolumbiassa on tapettu enemmän ihmisiä suhteessa kuin missään muualla päin maailmaa, jos ajatellaan siis tuon maan väkilukua. Pastoreita, anteeksi. Y desde 1967 en adelante, la guerra en Colombia ha matado por lo menos otros 200.000 personas. 67. Vuoden 1967 eteenpäin siis on tapettu yli 200 000 ihmistä. Y muchos de los muertos han sido cristianos. Ja heistä monet ovat olleet uskovia. De los 6 millones de desplazados, muchos son cristianos. Ja niistä 6 miljoonasta sisäisestä pakolaisesta monet ovat uskovia, Jeesuksen seuraajia. Y nosotros no sabíamos cómo hacer, pero resulta que los guerrilleros nos hicieron un favor. Me emme oikein tiedä, että mitenkä toimia, mutta tapahtui niin, että sissit tekivät meille palveluksen. Porque durante el tiempo que estuve secuestrado, escribí un libro, y el libro después tuvo mucho éxito. Ja tapahtui nimittäin niin, että sen 5 kuukauden aikana, kun hän oli siellä sissien vankina, hän kirjoitti kirjan, ja tämä kirja tuli menestykseksi. Y antes del secuestro, yo tenía mucho miedo a la gente. No podía parar y hablar a un grupo así como ustedes. Tenía terrible miedo de las personas. Ja ennen kuin minut vangittiin, niin minulla oli ääretön pelko kohdata ihmisiä. Minä en voinut olla ihmisjoukon edessäni kuin tänä iltana täällä, koska minä olin niin äärettömän hiljainen ja tällainen ujo. Y mi hijo Dylan es un poco tímido, así como yo. Mi hijo Dylan es un poco tímido también como yo. Ja niin kuin tämä Dylan on vähän samantyyppinen kuin minä olin, hyvin tällainen ujo kaveri. Pero cuando salí del secuestro, mutta kun minä sitten pääsin vapaaksi, me di cuenta que Dios había hecho unos cambios grandes en mí. huomasin, että Jumala oli paljon muuttanut minua. Y yo había perdido mi temor a las personas. Ja minulla ei enää ollut pelkoa kohdata ihmisiä. Y podía parar delante de grandes multitudes en perfecta paz. Ja pystyin täydellisen rauhan omaten olemaan suurten ihmisjoukkojen edessä. Y el Señor pone en mi corazón las palabras para decir. Ja Jumala antoi minulle sanat, mitä minun tuli sanoa. Entonces los guerrilleros me lanzaron en un ministerio mejor y diferente. Niinpä Jumala käytti näitä sissejä siihen, että sitä kautta Jumala lykkäsi minut parempaan tehtävään. Y ya todo el mundo me quería escuchar. Ja kaikki nyt halusivat minua kuunnella. En Colombia y en otros países. Kolumbiassa ja myöskin muissa maissa. Entonces comencé a viajar en Estados Unidos y Canadá. Ja niinpä minä aloin matkustamaan Yhdysvaltoihin ja Kanadaan. Y allá en las partes del sur de Estados Unidos solamente hay culto los domingos por la mañana y hay que esperar una semana hasta otro culto. Eteläosassa Yhdysvaltoja yleensä hengelliset tilaisuudet, kristilliset tilaisuudet on sunnuntaisia ja täytyy koko viikko odotella, että pääsee seuraavaan kristilliseen tilaisuuteen. Entonces busqué amigos para que me llevaran a predicar en las iglesias, en las escuelas públicas de Estados Unidos. Ja niinpä yksi kaveri kutsui minut, että lähdetään ja julistetaan sanomaa Jeesuksesta kouluissa. Y me dijeron, usted está loco, en la escuela pública no se puede orar, no se puede tener la Biblia, no se puede predicar o se va a terminar en la cárcel. Ja minä sanoin, että sehän on ihan hullua, eihän siellä koulussa voi raamattua lukea, ei siellä voi rukoilla, eikä siellä voi saarnata. Jos me niin teemme, niin loppujen lopuksi me löydämme itsemme vankilasta. Y me invitó el presidente de Estados Unidos, Ronald Reagan, a la Casa Blanca. Ja tapahtui, että Ronald Reagan, joka oli siihen aikaan presidentti, hän kutsuikin minut valkoiseen taloon. Y me pidió si yo podría hablar a los chicos en las escuelas sobre el problema con la droga, con el uso de la droga. Ja Reagan pyysi, että voisitko sinä aloittaa koulutyön ja puhua lapsille kouluissa, mikä ongelma on käyttää huumeita. Y que yo podría usar el nombre del presidente para entrar a las escuelas públicas.
Ja niin minä pystyin käyttämään itse presidentin nimeä ja sillä tavalla minä pääsin näihin julkisiin kouluihin. Y entonces había publicado el libro que había escrito cuando estaba secuestrado. Ja minulla oli tämä kirja, jonka kirjoitin, kun olin sissien vankina. Y el libro comenzó a salir, pero en la Casa Blanca me dijeron sería mejor una película. Ja niinpä sitten tämä kirja julkaistiin ja sitä myytiin, mutta valkoisesta talosta sanottiin, että olisi parempi, jos me saisimme elokuvan tästä aiheesta. Entonces en el año 85 filmamos la primera película. Ja niinpä 1985 teimme ensimmäisen elokuvan. En película de cine, no en video como ahora. En película es mucho más difícil de manejar y el sonido es mucho más, todo mucho más difícil. Pero hicimos una película, un documental de 1 hora. Ja siihen aikaan oli äärettömän paljon vaikeampaa kuin tänä päivänä, kun tehdään videoita, tehdä jonkunlainen elokuva, mutta me teimme tunnin elokuvan ja niitä äänitykset ja kuvaaminen ja äänitys oli erittäin vaikeaa, mutta me onnistumme siinä. Y la película se llamaba La cocaína, la causa, la fuente y las consecuencias. Tuon filmin nimi oli Kokaiini. Mistä se saadaan, mikä se lähtöperä on ja mikä tulos siitä on, kun sitä käytetään. Y el estreno de la película fue en la Casa Blanca. El estreno de la película fue en la Casa Blanca. Ja tämä filmi julkaistiin, se lähtökohta tapahtui Valkoisessa talossa. Y en el Departamento de Estado. Ja siellä siinä hallintorakennuksessa. Y yo salí de allá para la iglesia donde yo asistí y lo mostré también el domingo por la mañana. Ja minä menin sitten siihen seurakuntaan, mistä oli lähtenyt liikkeelle ja sunnuntai-aamuna näytimme elokuvan. Y mis hijas estaban muy pequeñas, tenía uno que era bebé y ahora ella tiene 27 años. Ja siihen aikaan yksi minun lapsistani, tyttäreni, oli pieni vauva, nyt hän on jo liki 30. Y yo alcancé la bebé a mi esposa que estaba sentada en el carro y puse la película encima del carro para bajar la bebé. Ja minä laitoin sitten tämän elokuvan minun autoni päälle ja sitten minä otin tuon lapsen ja ojensin sen vaimolleni, että voin työskennellä elokuvan kanssa. Y se me olvidó la película encima del carro. Ja kun minä olin laittanut sinne se filminauha, niin sinne se katolle jäi. Y era la única copia y había costado mucho dinero. Ja se oli ainut kopio ja se oli maksanut äärettömän paljon ja siellä se katolla oli. Y arranqué con el carro y me metí en la autopista. Ja minä laitoin auton käyntiin ja suosin itseni valtatielle. Y era invierno allá en Minnesota, estaba cayendo nieve y había sal en la carretera y nieve, todo slush, how do you say slush? Ja kun minä sitten lähdin liikenteeseen sinne valtatielle, niin siellä tietysti oli satanut lunta ja oli suolaa heitetty sinne ja oli soppa jäljellä loska sillä tiellä. Y a 120 kilómetros por hora por la autopista y un Mercedes vino al lado y bajó el vidrio y yo bajé el vidrio y el tipo me gritó, se cayó su película. Ja yksi Mersu tuli minun viereeni ja avasi ikkunan, minä avasin ikkunan ja huusin sieltä, kun 120 oli lasissa, että kuule, sun filmis tippu alas! Y orillé y sentí que se me acabó el mundo. Ja minä tunsin sinä hetkenä, nyt maailma loppui. Y por la orilla eché reverso en el carro hasta la rampa por donde habíamos bajado a la autopista. Ja minä sitten etsin sitä filmiä koko sitä aluetta aina siihen saakka, kun oli se osuus, joka saapui siihen valtatielle. Y pedí a Dios que se hubiera salvado la película. Pedí a Dios que ojalá se hubiera salvado la película. Ja rukoilin, että oi hyvä Jumala, tottahan sinä olet säästänyt sen filmin. Y la encontré. Ja löysin sen. Se cayó como un platillo volador en la orilla y estaba bien en el estuche. Y un poco de la película se había salido como unos 15 metros y estaba metido ahí en el barro, pero el resto estaba seco ahí en el plato.
había aterrizado al lado de la carretera. Ja tiedättekö, se oli niinku lentävä lautanen tippunut sinne alas lumen päälle ja se oli sisällä siinä omassa pakkauksessa ja 15 metriä filmiä oli hiukan tullut ulos sinne ja oli häntä jäljellä. Y yo estaba secando la parte que se había caído con la camisa y metiéndolo otra vez en el plato y pedí al Señor, gracias Señor, le dije, pero si me podría conseguir un favor más, si me puede ayudar a encontrar la tapa del estuche, que se está perdido. Täällä tapa ei perdido. Ja hän kuivasi tuon 15 metrin pätkän sitten omaa paitaansa ja sitten oli tästä pakkauksesta lentänyt kuitenkin kansi menemään. Sanoi, että Herra rakas, vielä yksi pyyntö, että tuo kansikin löytyisi. Y cuando estaba pidiendo al Señor la tapa, bajó un camión grande, un tractomula de 18 ruedas y bajó al lado de donde estaba yo y el viento movió unos pinos y la tapa estaba arriba en un pino y se vino cayendo y yo lo cogí en el aire. Ja silloin kun rukous loppui, niin iso kuorma-auto tai sellainen rekka tuli sitä vierestä ja toi tuulen puuskan tietysti tullessansa ja liikutti siinä olevia kuusia niin, että sitä kuusten yläoksilta osa liikkeelle, tämä kansi liikkeelle ja sieltä se heilui ja tuli alas ja nappasi ilmassa sen kiinni. Y yo sabía que Dios estaba conmigo y me fui con esa película a muchas universidades y muchas escuelas públicas. Ja nyt minä ymmärsin, että kyllä Jumala minun kanssani on ja niin minä menin useisiin kouluihin tämän filmin kanssa. Más de 200 eventos. Más de 200 eventos. Ja yli 200 tilaisuutta järjestimme tuon filmin kanssa. Y encontré una cosa. Allá, aunque está prohibido la oración y está prohibido la Biblia, es permitido que los niños hagan preguntas y se les puede contestar la pregunta. Ja ymmärsin erään asian, kun koulussa liikuin, että vaikka siellä ei saanut rukoilla eikä julistaa evankeliumia, lapset saivat vapaasti kysyä meiltä ja me saimme vastata heidän kysymyksiin ja näin me pystymme asian kertomaan. Entonces yo iba y mostraba la película y abría para preguntas. Y algún niño me preguntaba, ¿y cómo hizo para ir a Colombia? Ja niin tapahtui, että minä näytin filmin ja sitten annoin mahdollisuuden kysyä ja yksi niistä muksuista kysyi, että miten sinä oikein sinne Kolumbiaan menit? Y nos fuimos a Colombia de misioneros. Entonces me preguntó, ¿y qué es un misionero? Ja mä vastasin, että me menimme lähetystyöntekijöinä Kolumbiaan, niin hän sanoi, että mitä sitä lähetystyöntekijänä oleminen oikein on. Entonces yo puedo contestar al niño, el misionero lleva el evangelio del Señor Jesucristo. Entonces otro niño me pregunta, ¿y qué es el evangelio de Jesucristo? Ja minä sanoin, että lähetystyöntekijä menee kertomaan evankeliumia Jeesuksesta, Kristuksesta, niin toinen muksu sanoi, että no mikä se evankeliumi Jeesuksesta, Kristuksesta oikein on? El evangelio de Jesucristo lleva a la gente al arrepentimiento y a la fe en Jesucristo. Entonces otro niño pregunta, ¿y el arrepentimiento qué es? Minä sanoin, että evankeliumi vie meidät tekemään parannuksen, että voimme ottaa vastaan Jeesuksen, Kristuksen, niin kolmas sanoi, että no mikä se parannuksen teko oikein sitten on? Y entonces me preguntaban, ¿y por qué los guerrilleros los secuestraron a usted? Ja sitten kysyivät, että mistä syystä sissit sinut oikein sieppasivat? Porque soy cristiano y ellos están persiguiendo a los cristianos. Ja sanoi, että siitä syystä, että minä olen kristitty, olen Jeesuksen seuraaja ja he vainoavat meitä. Y ellos, ¿por qué preguntan? Entonces los niños preguntan, ¿y por qué persiguen a los cristianos? Ja niin he kysyvät, että mistä syystä he sitten vainoavat kristittyjä. Porque ellos son ateos y no creen en Dios. Ja sanoi, että sen takia, että ne on ateisteja ja ne ei usko Jumalaa. Y los niños me preguntaban, ¿y usted cuando estaba secuestrado tuvo miedo? Ja lapset kysyivät, että kun sä olit siepattuna, niin pelkäsitkö sä? ¿Usted cuando estuvo secuestrado oró a Dios? Kun sä olit siepattuna, rukoiliko sä Jumalaa? En una escuela donde es prohibida la oración. Usted me preguntaron si yo había orado a Dios. Sí, y el niño pregunta, ¿y cuando usted oró a Dios, qué le dijo a Dios? Ja koulussa, jossa ei saanut millään tavalla rukoilla, lapsi kysyi, että rukoilitko sinä? Ja lisäksi kun
Kysyin myöskin, että mitäs sä sanoit, kun sä rukoilit Jumalaa? Entonces nos fuimos de escuela en escuela y muchos niños tocados por Dios y repartiendo los libros a los niños y muchos se convirtieron y nunca nos echaron en la cárcel. Me kulimme koulusta toiseen ja me tällä tavalla näytimme filmiä ja annoimme näitä kirjoja lapsille ja monet lapset tulivat uskoon, emmekä me mihinkään vankilaan joutuneet. Y me fui para el Canadá Ja menin sitten Kanadaan y para Alaska ja Alaskaan. y me di cuenta de algo muy importante y de pronto pasa lo mismo aquí, yo no sé. Ja huomasin jotakin hyvin tärkeää siellä, ja voi olla, että sama tapahtuu täällä. Entre más al norte que uno viaja, más leen la gente. La gente lee más entre más al norte. Ja mitä pohjoisemmaksi liikutaan, niin sen enemmän ihmiset lukevat. Ehkä täällä samoin, mitä pohjoisemmaksi, sen enemmän lukutaitoa harrastetaan. Porque cuando hay mucho invierno y mucho nieve y mucho frío, a ellos les gustan leer. Eli kun on kova pakkanen ja sataa paljon lunta, niin on aikaa, niin ihmiset lukevat silloin. Y me encontré que cuando yo viajaba al norte, en diciembre, enero, febrero, en vez de un culto cada 8 días, nosotros pudimos hacer uno cada noche, en cada sitio, y todo el mundo venía, porque casi nadie les visitaba. Ja huomasin siellä Alaskassa, että minä olisin odottanut kokonaisen viikon seuraavaa kokousta, niin me pidimme joka ilta kokouksia. Ja meillä oli mahdollisuus siis kaikkina päivinä pitää yllä asiaa. Entonces yo iba y viajaba y predicaba cada noche Ja minä matkustin ja joka ilta saarnasin. con toda la familia, Koko perheen kanssa. los niños chiquitos, Lapset tulivat pieniä. 50 grados bajo cero, 50 astetta pakkasta. y nunca perdimos una reunión en 15 años de hacer eso. 15 vuotta toimimme tällä tavalla, emmekä ole pistään kokouksesta pois. Y solamente pedimos a la gente que oraran por nosotros y que oraran por Colombia. Ja pyysimme, että ihmiset rukoilisivat meidän puolestamme ja rukoilisivat Kolumbian puolesta. Y el resto del año trabajábamos en Colombia. Ja tämä tapahtui siis joulu-, tammi- ja helmikuussa, ja koko muun vuoden ajan me työskentelimme Kolumbiassa. Y de las ofrendas de viajar 3 meses en el invierno en Canadá y Alaska, podríamos ministrar 9 meses en Colombia. Ja niistä uhreista, joita kerättiin, kun me kiersimme Kanadassa joulu-, tammi- ja helmikuussa, kertyi niin paljon varoja, että pystymme työskentelemään 9 kuukautta Kolumbiassa. Entonces, Dios comenzó a unir las dos cosas. Ja niin Jumala siis alkoi yhdistämään näitä kahta tointa yhteen. Yo tenía un mensaje que yo pensé que era muy bonito sobre Primero de Reyes, capítulos 17 y 18, sobre el fuego de Dios y el profeta Elías. Ja minulla oli sitten ensimmäisestä kuningasten kirjasta mielestäni kaikkein parhain saarna, joka kertoi Eliaasta ja tulesta, joka lankisi taivaasta. Y yo me fui con ese viaje al norte hasta donde se acabó la carretera pavimentada. Ja minä menin niin pohjoiseen, että asfalttitiekin loppui. Y seguí por la carretera no pavimentada, otros 700 kilómetros más al norte, hasta donde se acabó la carretera no pavimentada. Ja minä jatkoin kulkuani hiekkatietä pitkin niin pitkälle kuin sitä riitti, ja sekin loppui. 700 kilometriä kuljettiin. Y esa carretera terminó en un río y seguí manejando por el río hasta el mar. Ja vastaan tuli joki, ja me joen uomaa pitkin jatkoimme matkaa niin pitkälle kun tuli meri vastaan. Hasta el Bering Sea, del Océano Ártico. Ja sieltä tuli siis pohjoinen jäämeri vastaan. Y seguí sobre el mar congelado hasta la última aldea esquimal del continente de Norteamérica. Ja jatkoimme siellä meren jäällä ajelle niin pitkälle kun Pohjois-Amerikkaa riitti. Y allá es oscuro 2 meses, que hay 2 meses cuando no sube el sol. Ja siellä oli siis 2 kuukautta pimeä aikaa, kun meillä Lapissa aurinko ei esittäydy silloin. Y yo estaba regresando de allá cuando tuve otro descubrimiento. Ja minä, kun tuolta retkeltä palasin, niin minä
havaitsin toisen asian. Cuando hay mucha nube y mucha nieve, la temperatura puede estar menos 20, pero no es menos 60. Että kun sataa lunta vähän ja kun on pilvinen sää ennen kaikkea, niin on joku 20 astetta pakkasta eikä ole niin hirvittävän kylmää kuin toisella tavalla. Y yo venía feliz de un viaje cumplido y ya salimos hasta otra vez, subió el sol y era un día claro, un día bonito y yo dije, aquí vamos muy bien porque nos ha ido bien en este viaje. Ja niin me jatkoimme matkaa ja vihdoin aurinkokin esittäytyi ja minä sanoin perheelle, että tämä on ollut hyvä reissu. Pero cuando se aclaró, la temperatura se fue para abajo. Sitten huomasin, että kun taivas tuli pilvettömäksi, niin lämpötilakin alkoi laskemaan. Más de menos 60 para abajo. Ja niin oli yli 60 astetta pakkasta. Y el carro comenzó a usar el doble de combustible porque todo era muy difícil de girar. Ja autokin vei tuplan verran bensiiniä, koska se tarvitsi sitä käyttääksensä, että pystyy liikkumaan. Y sonó el alarma que se acabó la gasolina. Ja huomasin, että alkoi jo piiputtamaan siellä merkki minulle, että bensa loppuu. Y después de un viaje de 800 kilómetros llegamos a la primera bomba con el solo olor de la gasolina. 800 kilometrin jälkeen vasta siis oli sitten paikka, jossa sai bensaa. Y en menos 60 uno no va a vivir mucho tiempo después de que se acaba el carro. Ja ottakaa huomioon, että kun on yli 60 astetta pakkasta, että jos et pääse liikuttamaan autoa, se ei käy, niin ei pitkään aikaa siinä lämpötilassa eletä. Y el Señor me mostró que todo el mundo, en especial el mundo occidente, está viviendo una falsa paz. Estamos en algo que no es verdadera paz, es falsa paz. Ja silloin minä ymmärsin, että koko läntinen maailma elää valheellisessa mukavuudessa, rauhassa. Se ei ole mitään todellista rauhaa, vaan se on valherauhaa. Es cuando yo estaba andando y no sabía que era menos 60 y no tenía claro el peligro. Si me hubiera quedado a 5 kilómetros de la bomba de gasolina, nos hubiéramos muerto. Minä en ymmärtänyt rauhassa, vaan ajelin eikä tajunnut, että on yli 60 astetta pakkasta. Ja meidän ei tarvitse jäädä kuin 5 kilometriä bensa-asemasta automme kanssa tuon pakkaseen, niin me saatamme menehtyä. Y yo pensé que estaba seguro. Minä ajattelin, että kaikki on hyvin. Pero no estaba seguro. Mutta eipäs ollut. Yo pensé que estaba bien porque había bonito tiempo y ya se veía el sol después de muchas semanas de no ver el sol. Ja minä ajattelin, että nytpä tuli hyvä sää, kun aurinkokin esittäytyi monen viikon jälkeen. Y este sistema del mundo en que vivimos es así. Tämä aika ja maailma, jossa me elämme, elää juuri tällä tavalla. No es confiable. Emme me voi olla luottavaisia. Solo podemos confiar en el Señor. Vain voimme luottaa Jeesukseen Kristukseen. Amen. Y en una relación tenemos que estar en relación personal con Él. Ja meidän tulee olla henkilökohtaisessa yhteydessä häneen niin, että meillä on henkilökohtainen suhde häneen. Y yo llegué a la casa de un amigo y él me esperaba con una enseñanza de la Biblia. Tulin erään ystäväni kotiin. Hän oli odotellut Jumalalta merkkiä Raamatusta. Y tuvimos que sentar encima de la mesa con los pies en los asientos porque el piso echaba humo del frío tan tremendo. Ja meidän täytyy mennä pöydän päälle istumaan, koska sieltä lattianraosta tuli kaiken aikaa höyry ylös, koska oli niin järkyttävän kylmää. Y él me abrió la Biblia a Mateo capítulo 25. Ja hän avasi minulle Raamatun Matteus 25 kohdasta. Y me dijo, yo pienso que usted pensó que las 5 vírgenes prudentes eran la esposa de Cristo, ¿cierto? Hän sanoi, että eikö se ole niin, että nämä 5 neitsyttä olivat las 5 vírgenes eran La esposa. olivat Yljän vaimoja.
Y él dijo, no son la esposa, son las damas de honor, porque todas durmieron. Ja sanoi, että ei kysymyksessä ollut suinkaan vaimot, vaan ne olivat nämä morsiamen, miksi sitä sanotaan, damas de honor, eli Bridesmaids. morsiusleipöjä, kyllä. Porque la verdadera esposa dice en el Cantar de los Cantares que aun cuando ella duerme, su corazón vela. Koska kaikki he nukkuvat ja siellä sanalaskuissa sanotaan, että vaikka morsian nukkuu, niin hänen sydämensä kuitenkin valvoo, jos hän on todellinen. Entonces él me dijo, es muy importante entender que tenemos que velar para que el mundo no nos hace dormir. Ja minä sanon, että on äärettömän tärkeää, että me voimme valvoa, koska tämä maailma haluaa, että me nukkuisimme. Y me mostró muchas otras escrituras donde el Señor pide a sus seguidores velar y no dormir. Ja niin me sitten löysimme Raamatusta monia sellaisia kohtia, jotka osoittivat, kuinka meidän tulee valvoa eikä nukkua. Entonces yo seguí mi camino y tenía que devolver un cassette que había prestado a alguien y eché la mano en la maleta buscándolo y tenía una máquina de afeitar de cuchilla y eché la mano en la cuchilla y me corté todos los dedos. Ja me jatkoimme matkaa ja minulla oli tarkoitus antaa eräs kasetti kaverille, joka sitä odotti. Ja minä sitten hätäisesti etsin sitä sieltä kapasistani ja siellä oli sitten parrana jo vehkeet ja oli terä näkyvissä ja minä huitasin käteni siihen terään ja leikkasin kaikki sormeni. Y me tuvieron que vendar la mano. Me tuvieron que hacer curar y vendar la mano. Ja minun käteni täytyi ommella kuntoon. Y yo pregunté al Señor, ¿y por qué esto tenía que pasar? Ja minä kyselin Herralta, että mitä varten tällaista täytyy tapahtua minulle. Y el Señor me contestó, porque usted no tiene cuidado con nada. Jumala vastasi siitä syystä, että et sä millään tavalla ole varovainen. Usted está andando en el norte al borde de la muerte y ni siquiera se da cuenta hasta meter la mano en la cuchilla. Kaiken aikaa sinä kuljet sinä kuoleman reunalla. Ja koska hyvänsä sinä voisit menehtyä, jopa sinä työnnät kätesikin sellaiseen paikkaan, että sinä leikkaat oman kätesi. Entonces yo seguí con mucho cuidado. Ja niin minä jatkoin sitten ollen hyvin varovainen. Cuando bajaba un cuarto de la gasolina, yo ya paraba y llenaba el tanque. Ja kun sitten tuli bensa-asema, niin minä pysähdyin ja äkkiä laitoin lisää bensaa. Y crucé a Alaska y llegué al pueblo de Tok, Alaska. Ja minä menin lävitse Alaskan ja Tok, Alaska. Tuli sitten sellaisen paikka kuin Tokka Alaskassa. Y la temperatura siguió para abajo. Ja ei kun vaan sää kylmeni. Menos 67 para abajo. Ja mittari osoitti 67 miinusastetta. Y entonces yo dije, yo voy a ser prudente. Dije, voy a ser prudente. Mä sanoin, että nyt mä oon sitten peloton. Voy a parar en un hotel. Minä menen johonkin hotelliin. Y conseguí una pieza y había donde enchufar el carro tenía calentador eléctrico y yo lo enchufé. Ja tuossa hotellissa oli ulkona tolppa, mihin sai auton kiinnitettyä niin, että pystyin laittamaan sähkön, joka lämmitti autoa. Y me pegué una ducha y volví afuera a ensayar el carro y casi no prendía. Ja menin ja otin suihkun ja menin käynnistämään autoa ja se ei melkein lähtenyt enää käyntiin. Entonces me tocó dejar el carro enchufado y también prendido por la noche. Ja niinpä minä, kun sain auton käyntiin, jätin sen käyntiin koko yöksi ja sitten piuha oli tolppaan, niin että lämmitys toimi kaiken aikaa. Y el carro no era mío. Ja tämä auto ei ollut minun autoni. De mi papá y de mi hermano. Y era el mejor carro que ellos dicen que habían tenido en sus vidas. Se oli minun isäni ja minun veljeni yhteinen auto, ja he sanovat, että se on kaikkein parhain auto, mitä heillä koskaan on ollut.
y con mucha dificultad me lo prestaron para el viaje. Ja hyvin vaikeasti he sen lainasivat minulle matkaa varten. Y yo cada 2 horas me levantaba de noche y vigilaba el carro y volvía y me acostaba. Ja 3 tunti, 2 tunnin välein me nousin ylös ja menin katsomaan, että kaikki on hyvin auton kanssa ja taas menin nukkumaan. Y ya había, parece, ice fog que no se veía nada por ninguna parte. El calima de hielo. ¿Sí? Ja sumu oli sitten niin valtava, että mä ei näkynyt mihinkään suuntaan millään tavalla. Y hasta que me quedé muy dormido y cuando me di cuenta alguien estaba golpeando la puerta gritando, hay fuego, tiene que salir porque se va a quemar el hotel. Ja minä nukkuin oikein syvästi ja heräsin siihen, kun joku hakkasi oveen ja sanoi, että on syttynyt tulipalo, äkkiä ulos, hotelli on tulessa. Y a las 4 de la mañana y salí y era el carro mío que se había encendido. Ja kun minä menen ulos, niin huomasin, että minun autoni oli syttynyt palamaan. Y la candela estaba subiendo muy cerca el techo del hotel. Ja liekit tavoittivat jo katon reunaa. Faltaba 1 metro para encender el hotel. Ja vain metri lisää liekkiä, niin hotelli on syttynyt palamaan. Y habían unos niños que yo pensé que iban a robar, entonces yo había echado candado al carro, pero con el carro prendido adentro. Pero nadie estaba dentro. No, nadie estaba dentro, pero la llave estaba dentro del carro prendido y yo había echado candado y había perdido la llave para abrir la puerta para poder apagar el motor. Y el carro estaba ya echando llamas. Ja liekit nousivat autosta ja minä onneton olin jättänyt auton käyntiin avaimet sisälle ja laittanut ovet lukkoon perässä. Eli ovia ei saatu auki ja auto oli syttynyt palamaan. Y todos los del hotel estaban afuera en el parqueadero en 67 grados menos, en su vestido de dormir, todos bravos buscando el responsable y yo era el responsable. Koko hotellin väki oli ulkona seisomassa ällistyneenä 67 astetta pakkasta etsivät syyllistä ja minä, Raukka oli se syyllinen. Y no pudimos apagar el incendio. Ja emme me pystyneet tuota tulta sammuttamaan. Mis esquís que estaban encima del carro, mis esquís noruegos se encendieron como bengalas. Ja norjalaiset sukset, jotka olin saanut, olivat katolla, nekin syttyvät palaamaan oikein rohisten. Cogimos otro carro y lo amarramos y lo arrastramos atrás antes de que se quemara el hotel. Ja me haimme toisen auton ja kiinnitimme sitten jonkunlaisen narun siihen tai köyden siihen autoon ja vedimme tuon auton kauemmaksi hotellista, että hotelli syttyi palamaan. Y después el carro explotó 3 veces. Después explotó el carro 3 veces. Ja 3 kertaa räjähti tämä minun autoni. Y después de la tercera explosión llegaron los bomberos. Ja kun 3. kerran oli räjähtänyt auto, niin sitten vihdoin tuli myöskin palokunta paikalle. Y le echaron agua hasta apagarlo y quedó todo quemado, chamuscado y como un gran bloque de hielo. Ja kun olivat sitten heittäneet vettä sen päälle ja vihdoin ja viimein saivat auton sammumaan, niin ympärillä oli iso määrä jäitä. Oli muodostunut sellainen jää tuon kaiken ympärille ja keskellä oli kaikki tuotunut. Y todo eso no pasó sino como en 20 minutos. Y después todos nos fuimos otra vez a nuestras piezas a dormir. Kaikki tämä tapahtui 20 minuutin sisällä ja kun se oli loppunut, menimme sisälle nukkumaan. Y yo me puse de rodillas a pedir al Señor, muéstrame Señor qué es lo que pasa, porque yo iba muy feliz con mi mensaje sobre el fuego de Dios y yo no estaba pensando en nada de esto. Ja minä sanoin Herralle, että Herra rakas, mitä tämä tarkoittaa? Että minä olin niin onnellinen, että minulla oli teksti Jumalan tulesta ja nyt sitten kaikki meni näin. Yo estaba feliz predicando como el fuego de Dios iba a caer de nuevo, iba a quemar todo lo que no es de Dios para haber un avivamiento limpio. Ja minä en ymmärtänyt sitä, että Jumalan tarkoitus oli antaa tulen taivaasta, polttaa kaiken sen, mikä ei ole puhdasta, että olisi käyttökelpoinen hänelle. Y como los zonas de tiempo son diferentes, pude llamar entonces a los seguros de mi papá y decirle a la compañía de seguros de que se quemó el carro en Tok, Alaska. Ja kun sitten minä soitin isäni
vakuutusyhtiölle ja sanoi, että auto kärysi siellä Alaskan tokassa. Y el carro estaba seguro en Florida, cerca de Miami, donde nunca se congela. Ja auto oli vakuutettu siellä Floridassa, jossa ei koskaan ole minkäänlaista jäätä. Y me tocó explicar 3 veces a la niña allá dónde era Toca Alaska y qué era lo que había pasado. Ja minun täytyy 3 kertaa sille tyttöparalle vakuutusyhtiöstä kertoa, mitä oli tapahtunut, että missä on Tokka Alaskassa ja minkälaiset olosuhteet siellä on ja miten kaikki tapahtui. Entonces, el vecino del siguiente pieza me invitó a desayunar con él y con la esposa. Y me ofrecieron llevarlos en el carro de ellos a Anchorage, donde yo iba. Ja naapurihuoneesta ystävät, jotka siellä olivat, tarjosivat minulle aamiaisen ja lupasivat olla niin ystävällisiä, että autossaan viedä minut seuraavaan kohteeseen, jonne oli matkalla. Y estaba sentado en la mesa desayunando. Ja olin sitten pöydässä yhdessä heidän kanssaan syömässä. Y se me olvidó que yo había dicho a la recepcionista que yo necesitaba una llamada para despertar a las 7 de la mañana. Ja minä olin unohtanut sanoa siellä informaatiopisteessä, kun tullaan hotellin sisälle, että minun täytyy 7 aamulla herättää. Entonces ella llegó a la mesa donde estábamos sentados y preguntó, ¿alguno de ustedes es el caballero de la pieza 17? Porque he estado tratando de darle su llamada para despertarlo. Ja hän tuli sisälle sitten sieltä ja sanoi, että onko joku teistä huoneessa 17 vaan yrittänyt kaiken aikaa herättää sitä kaveria. Y cuando ella dijo eso, Dios me habló adentro, en mi corazón. Ja silloin Jumala alkoi puhumaan minun sydämelleni. Y me dijo, tiene que mantenerse en el fuego de los tratamientos míos si no quiere una llamada para despertarlo cuando yo regreso. Jumala sanoi, että sinun tulee olla minun tulessani niin, että sinä voit olla minun kutsumana tehtävässä, ettei minun tarvitse eräänä päivänä tulla ja herättää sinua, kun minä saavun. Y el Señor me mostró que no se puede predicar mensajes con autoridad cuando uno no ha vivido el mensaje. Ja minä huomasin, että me emme voi saarnata auktoriteetilla mistään raamattukohdasta, jolle me ole itse eläneet sitä omassa elämässämme. Si uno quiere predicar acerca del fuego de Dios con autoridad, tiene que haber pasado por el fuego de Dios. Jos me haluamme Jumalan auktoriteetilla julistaa Jumalan tulesta, niin meidän tulee itse olla käyneet läpi koetuksen tulen. Amen. Y para cortar la cosa, de ahí terminé las reuniones y me fui para Colombia. De Alaska, cogí aviones para Colombia y regresé a Colombia. Ja niin minä lopetin nuo kokoukset siellä Alaskassa, hyppäsin lentokoneeseen ja matkustin takaisin Kolumbiaan. Y saliendo de Alaska, la compañía de seguros, aunque el carro no era mío, me dieron el cheque del carro a nombre mío. Ja kun minä lähdin Alaskasta, niin vakuutusyhtiö antoi sekin, joka oli tuon auton hinta, ja antavat se jopa minun nimelläni. Y resulta que mi hermano y mi papá llevaban muchos años debiéndome mucho dinero y nunca habían querido pagar. Yo llevaba muchos años pidiendo a mi hermano y mi papá que me pagaran un dinero que ellos me debían y nunca habían querido pagar. Pero ahora yo tenía el cheque del carro de ellos a nombre mío. Minun veljeni ja isäni oli monta kertaa pyytänyt minulta rahaa ja koskaan eivät olleet velkaansa maksaneet takaisin, mutta nyt minulla oli shekki omalla nimelläni heidän autostaan. Y llegué a Colombia y una misión grande estaba cerrando una propiedad porque estaba en medio de una zona guerrilla y ellos no podían estar más allá. Ja kun tuli Kolumbiaan, niin eräs lähetysjärjestö oli sulkemassa oviaan sillä alueella, missä sissit toimivat, koska siellä ei enää pystynyt tekemään työtä. Y habían familias de misioneros que estaban siendo sacados de allá y no tenían dinero y no tenían dónde ir. Ja oli
lähetystyöntekijöitä, jotka joutuvat lähtemään sieltä pois, eivät tiedä, mitä he voisivat tehdä ja minne he voisivat mennä, eikä heillä ollut varoja. Y con el cheque que yo tenía, compré las casas de ellos. Ja sillä sekillä, mikä minulla oli kädessä, niin minä ostin ne talot, jotka olivat kuuluneet näille lähetystyöntekijöille. Hice el negocio y ellos tuvieron dinero y después conseguí más dinero y terminé de comprar esas casas. Ja sillä sekillä minä aloitin ostamaan noita taloja ja loppujen lopulta saa lisää rahaa ja ostin kaikki rakennukset. Y el Señor comenzó a darme emisores de radio para poner ahí en ese sitio. Ja Jumala antoi mahdollisuuden minulle laittaa radioasema tuohon paikkaan. En FM, en AM y en onda corta. FM, AM ja lyhyt autoradion. Y Dios comenzó a tocar los guerrilleros y los campesinos y los soldados y los narcos y todos los que estaban metidos en la guerra en sitios donde ya no habían iglesias, ni pastores, ni misioneros. Ja Jumala tuon radion kautta alkoi koskettelemaan ihmisten sydämiä siellä, jotka olivat sissejä, jotka olivat huumeiden salakuljettajia, poliisotilaisia joukkoja tai armeijan ihmisiä tai muita, jotka tuolla seudulla elivät ja olivat vielä jäljellä. Y ya llevamos 14 años con esas emisoras al aire. Ja meillä jo 14 vuotta on tuo radio toiminut tuolla alueella. Y muchos más emisoras que el Señor nos dio. Ja Jumala on antanut meille paljon lisää radioasemia, joiden kautta me voimme julistaa evankeliumia. Y el Señor mandó Voz de los Mártires a buscarme. Ja Jumala vaikutti niin, että marttyyreiden ääni tuli minun luokseni. Y a darme Biblias y libros para las personas que tenían hambre y sed de Dios. Ja he lahjoittavat minulle raamattuja ja kristillistä kirjallisuutta, joita pystyn jakamaan ihmisille, jotka kaipasivat evankeliumia. Y ya llevamos más de medio millón de Biblias y más de 2 millones de libros repartidos. Ja me olemme nyt jakaneet jo yli 500 000 raamattua ja yli 2 miljoonaa kristillistä kirjaa. Y Dios comenzó a tocar gente donde no habían misioneros, donde no habían pastores y donde no habían iglesias, no habían templos. Ja Jumala alkoi koskettelemaan ihmisiä, jotka olivat sellaisella alueella, missä ei enää ollut yhtään seurakuntaa, ei pastoreita, ei uskovia. Y hay un tremendo avivamiento en Colombia ahora, en estos sitios. Ja tänä päivänä näissä kohteissa on voimakas hengellinen herätys. Y están saliendo evangelistas para otros países. Ja sieltä lähtee evankelistoja liikkeelle muihin maihin julistamaan evankeliumia. Cuando termino este viaje, tengo que ir a Zambia, al África. Kun päätän tämän matkan, me menemme Sambiaan, Afrikkaan. Porque nos van a dar unos transmisores que son 20 veces más grandes que los que tenemos. Ja sieltä saamme radiolähettimen, joka on 20 kertaa voimakkaampi kuin ne radiolähettimet, mitä meillä tänä päivänä on. Tenemos 5.000 vatios, nos van a dar transmisores de 100.000. Meillä on 5000 wattia voimakkaat radiolähettimet, mutta saamme sieltä 100 000 wattia voimakkaat lähettimet. Y tenemos la fe que el Señor va a proveer para empacar todo eso en 2 contenedores de 40 pies y llevar eso a Colombia y instalarlo. Ja meillä on usko siihen, että me saamme hoidettua asiat kuntoon ja saamme pakattua 2 konttiin nämä lähettimet ja viemme koko homman Kolumbiaan. Los transmisores los apagaron en África y los iban a vender al chatarrero. Ei ole tarkoitus myydä nuo lähettimet aivan toiseen paikkaan siellä Afrikassa, koska niiden käyttö loppui. Porque no podían pagar la cuenta de la luz. He eivät pystyneet maksamaan sähkölaskuja, jotka olivat kalliita. La cuenta de la luz vale más de $50,000 mensuales. Koska yli $50,000 oli sähkölasku kuukaudessa. Cada transmisor. Jokaiselle lähettimelle. Pero siempre nos han dicho que no podemos hacer estas cosas porque no vamos a tener cómo pagar la luz o no vamos a tener esto o lo otro. Y el Señor siempre provee cuando es idea de Él. Aina meillä on sanottu, että ei se on mahdotonta toimia, kuulkaas, ette te pysty maksamaan sähkölaskuja, tekemään sitä, ettekä tätä. Mutta kun Jumalan suunnitelmasta on kysymys, niin silloin se onnistuu.
Y el mundo no está mejorando, el mundo está empeorando. Ei maailma tule kuulkaa paremmaksi, se menee pahempaan suuntaan. Donde el mundo aparece que está bien, no está bien, porque no es paz, es falsa paz. Ja jos vaikuttaa siltä, että jossain päin maailmaa pyyhkii paremmin, ei se ole totta. Kysymyksessä on valheellinen rauha. La verdadera paz solamente da el Señor donde hay justicia. Y los que tenemos la presencia del Señor en nuestro corazón, sí podemos tener la verdadera paz. Jumala antaa todellisen rauhan sinne, missä noudatetaan totuutta. Ja missä Jeesus Kristus hallitsee ihmisen sydäntä. Y podemos tener la paz de Él en medio de la tormenta que es el mundo que nos rodea. Ja me voimme kaiken vaikeuden keskellä, joka meitä rasittaa, elää rauhassa, vaikka ympärillä tapahtuisi mitä hyvänsä. Y entre más problemas en el mundo que nos rodea, más oportunidad para el Evangelio. Ja mitä enemmän meidän ympärillä tapahtuu ikäviä asioita, más oportunidad para el Evangelio, entre más problemas que hay allá afuera. mitä enemmän on ongelmia ympärillä, sen enemmän on mahdollisuuksia evankeliumille. Entonces el Señor quiere que nosotros estemos limpios y listos para lo que Él quiere. Jumala tahtoo, että me olemme puhtaita ja valmiita siihen, mitä hän tahtoo. Entonces nosotros estamos emprendiendo una pelea, es una guerra, donde vencemos el mal con el bien. Meillä on taistelu, me voitamme pahan hyvällä. En las partes donde yo he ido, lo que he pedido a las personas es que oren por nosotros y por Colombia. Minä hyvänsä olen mennyt, olen pyytänyt ihmisiltä, rukoilkaa meidän ja Kolumbian puolesta. Y si usted va a orar por nosotros y por Colombia o por cualquier otra necesidad que el Señor pone en su corazón, Jotta sinä voit rukoilla Kolumbian puolesta tai mikä hyvänsä asian puolesta, mikä Jumala laittaa sinun sydämellesi, että sinun tulee sen asian puolesta rukoilla. prepárase porque cuando comience usted a orar de verdad, Dios le va a hablar. Ole valmistautunut, sillä kun sinä alat rukoilemaan, niin Jumala alkaa puhumaan. Y cuando su corazón está limpio y usted abraza lo que Dios pone en su corazón, Ja kun sinun sydämesi on puhdas ja sinä voit ottaa vastaan sen, mitä Jumala puhuu sinun sydämeesi, entonces si tiene fe, Dios le da la gracia para cumplir lo que Él está pidiendo. Jumala antaa rauhan sinun sisimpääsi, että sinä voit toteuttaa sen, mitä Jumala on sinulle puhunut. Porque todo lo que se hace en nombre de Dios, inventado por los hombres, va a caer. Koska kaikki se, mitä tehdään Jumalan nimessä, joka on ihmisten omaa ajatusta ja ideaa, se tuhoutuu, se ei menesty. Pero el Señor dice que cuando Él inicia la obra, Él también la termina. Mutta sana sanoo, että mikä Jumala on aloittanut, hän vie sen loppuun asti. Amén. Y cuando nosotros estamos haciendo lo que Él nos pide y lo que Él pone en nuestro corazón para que hagamos, entonces Él provee. Ja kun me teemme sen, mitä Jumala on kehottanut meitä tekemään, hän pitää meistä huolta. Y el trancón para hacer la obra de Dios no es los recursos de este mundo. Ja se, mikä on meitä vastaan, ei ole ne resurssit, jotka tässä maailmassa ovat. El cuello de botella que tenemos es falta de personas que van a hacer la obra de Dios a la manera de Dios. Vaan se pullonkaula, mikä tulee meitä vastaan, on se, että puuttuu niitä ihmisiä, jotka Jumalan toimittamalla tavalla tekevät niitä tehtäviä, joita Jumala on heille antanut. Aun cuando tenemos una visión de Él, tenemos que tener cuidado que cada paso, cada cosa que se hace, se está haciendo a la manera para que Él esté contento. Koska meidän tulee olla hyvin varovaisia, että kaikki mitä me teemme hänelle, me tekisimme sillä tavalla, että Jumala on tyytyväinen sen kanssa.
Si nosotros vivimos para que Él esté feliz con nosotros en cada momento, entonces Él provee. Jos me toimimme sillä tavalla, että hän voi olla onnellinen meidän kanssamme, hän myöskin antaa meille mitä tarvitsemme. Entonces, hermanos, anhelamos sus oraciones y que Dios los bendiga. Jotenka kiitos teille esirukouksista ja Jumala siunatkoon teitä kaikkia.